Hello ja tervetuloa uudelle videolle. Nyt on kuulkaas kisakauden ensimmäinen kisaviikko. Ihan hullua, siis tällä viikolla mun kisakausi starttaa. Tänään on maanantai 16.3. ja tämän viikon sunnuntaina on mun kisakauden ensimmäiset kisat Ruotsissa, Malmössä. Ollaan menossa West Coast Trophy-nimiseen kisaan ja mennään sinne yhdessä Niinan ja Oskun kanssa. Mun päivä on alkanut täällä hyvin rauhallisissa merkeissä. Mä aloitin mun aamun ottamalla painon ja tuli dieetin alin paino. Sen jälkeen mä sytytin kynttilän ja kirjoittelin vähän ajatuksia ylös. Se oli oikein ihana tapa startata mun päivä. Sen jälkeen mä keräsin vähän askeleita tossa mun kävelymatolla ja sitten vähän avasin kroppaa ja poseerasin. Nautin mun aamupalasta, join kahvia rauhassa ja söin mun aamupalarahkaa. Tässä on vierähtänyt siis useampi tunti jo tosta, kun mä heräsin. Mä heräsin jo 6 aikaan. Nyt on kroppa selkeästi alkanut herättämään aiemmin. Joten joo, oon ottanut todella rauhassa. Nyt tosiaan viimeisiä päiviä ennen kuin lähdetään tonne reissuun. Nyt alkuviikko ollaan vielä täällä kotosalla ja perjantaina olisi lähtö sitten tonne Ruotsin kisareissuun ja siellä ollaan sitten maanantaihin asti ja tosiaan sunnuntaina on kisapäivä. Mä ajattelin, että mä voisin tässä vähän selittää tästä mun viimeistelyviikon planista, minkä oon saanut valmentajalta. Tää maanantai ja tiistai ihan normaali dieetin mukaisesti. Tänään mulla on itse asiassa lepopäivä. Eilen kävin tekee viimeisen kovan jalkatreenin ennen Ruotsin kisaa ja huomenna mulla on sitten vielä normaali ohjelman mukainen yläkroppatreeni. Sitten muuten noi treenit menee silleen, että keskiviikkona mulla on lepopäivä, torstaina alakropan pumppi, perjantaina yläkropan pumppi. Katsotaan sitten ihan joka päivä sen kunnon mukaan, että miten syödään. Sain kyllä tommosen alustavan ruokavalion, että tämän suunnitelman mukaan keskiviikkona aletaan tankkailemaan maltillisesti hiilaria ja katsotaan sitten niitä ruokamääriä siinä viikon mittaan. Eli laitan keskiviikosta eteenpäin kuntokuvat valmentajalle joka aamu. Aion ottaa todella rauhassa. Mä oon tehnyt koulujuttuja tätä viikkoa ennen valmiiksi paljon, että voisin olla mahdollisimman rauhassa tällä viikolla ja oikeasti vaan niin kuin keskittyä siihen rentoutumiseen ja rauhoittumiseen ja kisoihin valmistautumiseen. Mutta tänään mä oon oikeastaan aika paljon tässä kotosalla ja sitten illemmalla meen tekee kisaostoksia, tai siis ostamaan juttuja kisoja varten. Mä oon ostanut jo jonkin verran kyllä, mutta muutamia juttuja puuttuu vielä, niin niitä käyn ostamassa. Mä haluan nyt ottaa niinku rauhassa ja tehdä pikkuhiljaa näitä asioita. No niin, mä oisin nyt lähdössä tekemään noita kisaostoksia. Mä ajattelin, että käyn XXL:ssä, K-raudassa, Normalissa ja ruokakaupassa. Toivotaan, että näillä sais kaiken, mitä mä tarviin. Niin joo, katsotaan mitä kaikkea nyt sitten tarttuu mukaan. Mä tein sitä listaa tuossa aiemmin päivällä, niin jos sen avulla nyt sitten sais hankittua noi tavarat tehokkaasti.
No niin, ostoksilta on nyt päästy takas kotiin, niin mä näytän, mitä mä ostin tuolta kaupoilta kisoja varten ja tätä viimeistelyviikkoa varten. Voidaan aloittaa ensin näistä ei-ruokaostoksista. Eli me tehdään Niinan kanssa ensimmäistä kertaa kisaväri itse tonne Ruotsiin, tai siis tehdään niinku yhdessä toisillemme, niin sitä varten piti ostaa muutamia juttuja sitä kisavärin levitystä varten. Eli ensiksi ostin tämmösen telan ja siinä tuli toi alusta mukana. Sitten tällaisen siveltimen ja tämmösiä vaahtomuoveja tohon telarullaan. Näitä jumppakuminauhoja ja itse asiassa ostin sitten myös tämmösiä minikumppareita. Nää ei mun mielestä oo mikään must-juttu. Mulle ei ollut näitä viime kisakaudella. Ajattelin nyt ottaa, tai tuli mieleen, niin otin sitten samalla näitä. Sitten mä otin 2 pakettia mustia sukkia. Näitä nyt tarvii ihan muutenkin arjessa. Kisavärin kannalta mustat sukat on paremmat kuin valkoiset sukat, varsinkin tolleen reissuun. Niin tarvii useammat. Ja sitten kisapaikalle ostin tämmöset kädenlämmittimet ja jalkojen lämmittimet. Tämä on ihan kiva lisä, koska kisapaikalla on usein tosi kylmä. Lavalle on paljon kivempi mennä, kun on lämmin, koska kylmänä poseeraaminen on tosi ikävää ja vaikeeta. Niin noi auttaa vähän sen lämmön päälle saamiseen. Normaalista ostin myös muutaman jutun. Ensiksi kynsiliimaa, koska mulla on tommoset liimattavat irtotekokynnet, niin tätä. Sitten vaseliinia ja sitten tämmönen pieni lakkapullo. Prismasta mä ostin kynsilakan poistoainetta, minigrip-pusseja, tämmösiä 0,5 litran kertakäyttölautasia kisapaikalle ja sitten tämmösen rasian, ihan vaan siis kisavärin laittoa ajatellen. Mä otin varmuudeksi tän myös sen alustan lisäksi, mikä tuli sen telan kanssa. Niin tää on kisaväriä ajatellen. Mutta sitten voidaan siirtyä vielä näihin ruokaostoksiin. Mulla nämä viimeistelyviikon ruoat on aika samoja ruoka-aineita kuin ihan muutenkin syön, et ei mitään kovin ihmeellistä. Ensiksi lisää riisikakkuja, sitten riisiä, kurkkua, 2 pakettia kanaa, pari maitorahkaa. Sitten tonne kisareissuun ihan varmuudeksi näitä Lagomin kanapurkkeja, jos vaikka ei ehdi preppaa siellä ruokaa tai ei löydy kanaa kaupasta. Niin nämä on sitten helppoja, vähän niin kuin tämmönen hätävara. Niin nämä on tosi helppoja pitää mukana reissussa, kun säilyy ihan tälleen lämpimässä. Ja viimeisenä pansuolaa. Tätä suolaa mä käytän viimeistelyviikolla. Eli tämmöiset ostokset. Mutta mä laitan nää nyt jääkaappiin ja alan syömään päivällistä. Mä kävin just suihkussa. Mä kuorin mun ihon ja rasvasin sen. Niin mä ajattelin tässä välissä selittää tästä ihon preppaamisesta kisaväriä varten. Eli ennen kisaväriä iho pitää prepata hyvin, jotta se kisaväri tarttuu hyvin. Jos siellä on jotain ensikertalaisia, niin tämä on teille. Tähän ei ole mitään yhtä oikeaa tapaa. Tärkeintä on vaan se, että kuorii sitä ihoa ja rasvaa ihoa. Ja ei käytä hajusteita tai deodoranttia viikkoon tai 2 ennen kisoja. Kuorintaan mä käytän ihan vaan tämmöistä kuorintahanskaa, ei tarvii olla mitään ihmeellisiä aineita ja mun mielestä on jopa turvallisempi vaan käyttää tämmöistä kuin että käyttäisi jotain ainetta, mikä ei sit sovi omalle iholle. Hajusteettomat pesuaineet ja pH-neutraalit pesuaineet. Mulla on suihkusaippuana tämmönen LVn pH 5,5 suihkusaippua. Sen lisäksi shampoo ja hoitoaine. Mä otin ne myös hajusteettomana. Tän kai ei ainakaan tarvii sit niin kuin varoa. Ja tääkin on
pH5-hoitoaine, sama juttu. Ja rasvana vartalolle mä käytän tällaista La Roche-Posain Lipicar rasvaa. Tätä mä käytän siis ihan vuoden ympäri muutenkin, että tää on anyway mulla käytössä, mutta mun mielestä tää on kiva. Tää on tosi kosteuttava, mutta tää ei ole myöskään mun mielestä semmonen liian rasvainen. Et näiltä on myös semmonen paksumpi versio, mutta mä tykkään tästä, että tää on vähän kevyempi. Joo, näillä mä hoidan mun ihoa. Sitten sheivauksesta, eli ennen kisaväriä myös kaikki karvat pitää poistaa. Siinä mä käytän ihan vaan tämmöstä perus shaveria ja tätä suihkusaippua, eli en mitään sheivausöljyä tai sheivausvaahtoa, mitä ikinä. Mutta mun mielestä myös tuossa karvojen poistossa tärkein on se, että tietää mikä niinku sopii omalle iholle, että ei tule mitään epätoivottuja reaktioita johonkin uusiin ihmeellisiin tuotteisiin, vaan pitää niinku kaiken suht silleen neutraalina. Pointti on se, että kuoritaan ja kosteutetaan, jotta se väri tarttuu mahdollisimman hyvin. Mä tulin kotiin, mä kävin tekemässä viimeisen kovan treenin ennen Ruotsin kisaa. Mulla oli yläkroppaa, olkapäitä, selkää ja käsiä. Niin nyt sitten loppuviikko levätään ja pumppaillaan. Mulla on tosiaan huomenna lepopäivä, torstaina jalkojen pumppailu ja sitten perjantaina yläkropan pumppailu. Ja lauantaina levätään ja sunnuntaina kisataan. Jep. Tänään mulla on suunnitelmassa mennä kampaajalle. Mulla on 1:00 kampaaja, kello tulee nyt 12. Niin mä käyn siis sävyttämässä hiuksia vähän tummemmaksi ja sitten leikkaamassa, mutta se leikkaus on vaan niin kuin huonot latvat pois. Mä oon tilannut 2 erilaiset pidennykset ja mulla oli myös viime kisakaudella pidennys. Mulla oli silloin semmonen ponnari, mutta se oli vähän vaalea mun makuun. Niin tällä kertaa mä tilasin sitten vähän tummemman väriset pidennykset. Eli tässä näkyy tää pidennyksen väri. Ja kuten näkyy, niin se on vähän tummempi kuin mun oma väri, ihan tarkoituksella siis, koska mä halusin vähän semmoista tummuutta siihen lookkiin tällä kertaa. Niin käyn nyt sitten sävyttämässä hiuksia tummemmaksi. Ja mulla on tosiaan täällä tämmöset ihan perus klipsipidennykset,
Ja näiden lisäksi mä tilasin myös ponnaripidennyksen tässä samassa värissä ja pituudessa, koska mä ajattelin nyt kun on useammat kisat tarkoitus käydä, niin olisi kiva vähän vaihtaa sitä hiusluukkia niin kuin eri kisaan eri kisa hiusluukki, niin mä ajattelin, että joihinkin kisoihin olisi kiva laittaa ehkä ponnari ja sitten joihinkin kisoihin olisi kiva laittaa hiukset auki. Mulla oli tosiaan viimeksi kaikissa kisoissa oikeastaan täysin sama luukki. Mulla oli suora ponnari kaikissa kisoissa, niin ajattelin, että nyt voisi testaa vähän jotain uutta. En ole vielä päättänyt, että millaisen luukin mä tänne Ruotsiin haluan, mutta mä otan nämä molemmat pidennykset sinne mukaan, niin siellä sitten viimeistään kisapäivänä päätän, että onko hiukset auki vai onko hiukset ponnarilla. En oikein tiedä. Mä en osaa sanoa, että mikä mulle ehkä sopisi parhaiten. Mutta sen takia on mun mielestä myös kiva kokeilla vähän eri luukkeja, että löytää semmosen, missä on itselle kivoin olla. Niin mä oon innoissani testaa jotain uutta. Mä tulin kotiin tuolta kampaajalta. Nämä hiukset on siis aivan ihanat mun mielestä. Siis mä oon niin iloinen. Tämmönen väri nyt tästä tuli. Tykkään. Nyt loppupäivän mä aion ottaa ihan easyä. Olla vaan kotona. Vähän preppailen tossa ruokia, tai siis kanaa paistan. Ja kävelen ja rauhoitun ja silleen. Ei mitään ihmeellistä. Varmaan vähän alan pakkailee jo noita tavaroita tosta matkalaukkuun ja sellaista. Otan ihan rennosti. Nautin nyt näistä rennoista päivistä. Mä ihan tarkoituksella otin tähän tämmösen niin kuin rauhallisen ajan, että oon tehnyt just noita koulujuttuja vähän etukäteen sun muuta, niin ei oo niin kuin liikaa asioita tässä hoidettavana, että voi oikeasti ottaa aikaa tälle rentoutumiselle, koska se on kyllä tosi tärkeää. Varsinkin tälleen kisojen alla. Mä oon tosi semmonen stressaaja tyyppi muutenkin, että stressaan helposti pienistä asioista, niin mulle tämmönen kiireetön ja rauhallinen aika on kyllä tosi tärkeää. Ottaa nämä matkalaukut tähän näkyville, niin tää konkretisoituu, että oikeesti mä oon lähdössä kisareissuun. Siis tuntuu ihan hullulta. Kuorin taas ihon ja rasvasin ihon. Ja ennen kuin mä alan tekemään iltapuuroa tälle illalle, niin mä ajattelin, että mä voisin viilata mun tekokynnet. Mulla on siis tämmösiä ihan irtokynsiä ostettu kisoja varten ja mä laitan liimaan siis vaan itse tämmöset. Mun pitää viilata nää niin kun omiin kynsiin sopiviksi, niin ne pysyy sitten hyvin. Tämmöset niin kun kiiltävät ja sitten toiset tämmöset ranskalaiset glitter. Mä mietin, että mä ehkä haluan laittaa nää klassikkiin, niin jos mä laittaisin nyt sitten Ruotsin kisaan nää.
keskiviikko 18.3. Ja mä oon ollut tässä nyt parisen tuntia hereillä. Mä heräsin tänään taas aika aikaisin. Kroppa alkaa herättää niin aikaisin nyt, mutta nousin sitten vähän 6 jälkeen. Aamu alkoi taas aamupainon ottamisella ja otin kuntokuvat. Ja kunto näyttää nyt kyllä tosi hyvältä, että ollaan tosi hyvässä pisteessä. Ei ole itsestäänselvyys. Tää oli niinku vähän, tässä on ollut paljon niinku tämmöisiä epäilyksiä ja vastoinkäymisiä. Tästä on tosi hyvä lähteä kohti viikonlopun kisaa. 2 yötä reissuun lähtöön. On tosi hyvä fiilis. Sain hyvää palautetta myös valmentajalta tohon kuntoon. Tänään olisi tarkoitus alkaa sitten vähän tankkaa hiilaria. Aivan ihanaa ajatus edes pienestä hiilarin lisäyksestä ruokavalioon on kyllä tosi kiva. Kyllä maistuu hiilari varmasti tänään. Mutta tässä nyt sitten joka päivä katsotaan vähän ton päivittäisen kunnon mukaan, että miten syödään. Joo, kohta mä aloitan tekemään mun aamupuuroa. Ihanaa saada aamupuuroa. Mä oon nyt tosi pitkään syönyt jo aamulla rahkaa, niin tosi kiva saada puuroa ja kahvia. Mä laitoin nyt ihan ekaksi mun päivän riisit keittymään. Sekin on sitten tehty. Ja nyt mä alan keittää aamukahvia ja keittää aamupuuroa. Mä ajattelin, että mä voisin samalla tässä nyt näyttää, että mitä tankkausruokia mulla tänään on. Eli näyttää mun päivän ruuat. Tässä näkyy nyt aamupala, kaurahiutaleita, pansuolaa tai mineraalisuolaa, kanelia, raijuustoa, tummaa suklaata. Sitten mä laitan tätä mehukeittoa ja kahvi manteilimaidolla. Syöty ja maistuu. Täällä on riisit valmiina. Tänään on siis ihana päivä tiedossa, koska mä oon menossa Porvooseen. Mä oon just tässä tekemässä lähtöä. Mä otan ruuat mukaan ja lähden ajamaan kohti Porvoota. Mä menen siis Niinan luo ihan vaan hengailemaan. Mulla piti alun perin olla itse asiassa poseerausohjaus tai poseeraustunti Porvoossa, mutta se jouduttiin valitettavasti siirtää, niin en nyt mene sinne, mutta päätin, että lähden silti Porvooseen hengailemaan. Meillä on siis Niinan kanssa suunnitelmissa vaan olla, hengailla ja fiilistellä kisaviikonloppuun ja rentoutua ja sellaista ihan sairaan kivaa. Mä lähden tästä kaupan kautta nyt sitten ajamaan kohti Porvoota. Pysähdyin heti kaupalle tosiaan, mulla on aika random ostokset. Ensin ostin Monsterin tonne Niinan luo, niin pieni herkku sinne. Sitten ostin lisää tätä hajusteetonta suihkusaippua. Ja sitten ostin maapähkinävoita. Eli vähän tämmöset erikoinen kombo. Tässä on nyt mun lounas. Mulla on siinä kanaa, riisiä, oliiviöljyä, mineraalisuolaa ja
kurkkua. Niin syön tän ja sitten kävin ostaa tän Monsterin, niin toi on mun jälkkäri. Meillä meinaa tulla iltapäiväkooma, joten mennään haukkaa äkkiä ennen kuin myöhäistä mennään käppäilee ulos. Ja ehkä käydään parissa kaupassa, Normalissa ja H&M:ssä. Let's go! Me tultiin nyt Iidan kanssa vielä shoppailemaan H&M:ään. Ja Iida löysi ihanan paidan, tommosen navy-värisen jatkoon. Seuraavaksi testaan tän. Joo, mulla on siis toi sama yökkäri, niin me oltais sit matchi. Super hyvää! On! Mä oon etsinyt tämmöstä. Täydellinen. Tää shoppailureissu oli success. Tultiin takas tuolta kaupoilta ja kävelyltä ja ostin tosiaan sen pyjaman, niin nyt me matchataan Niinan kanssa sitten Ruotsissa. Ja ostin myös sen sinisen teepaidan. Mulla on tässä mun välipala, siinä on riisikakkuu, maapähkinävoita ja maitorahkaa. Ja laitoin vähän kanelia myös tohon maitorahkaan. Niin, tämmönen ateria seuraavaksi. Mä lähden kotia kohti ja me nähdään ylihuomenna lentokentällä. I cannot believe this. Siellä sitten. Uskomatonta. Huomenna sit soitellaan vielä vikat asiat, että katsotaan, että molemmat on muistanut kaiken. Jep. Pakkaa mukaan ja kaikki niin. Me saatiin tässä hyvin katsottua nyt Niinalle kaikkia noita tavaroita ja nyt mä sit pakkaan tän. Mä en kirjoittanut näitä ylös, mä pidän ne täällä mielessä. Ja Jep. Jep. Perjantaina se on menoa. Mutta mä lähden nyt kotiin. Oli ihanaa, että sä kävit. Oli ihanaa tulla. Mä pääsin just kotiin ja nyt mä syön mun päivällisen ja tää on tismalleen samanlainen kuin lounas. Eli tässä on kanaa, riisiä, oliiviöljyä, suolaa ja kurkkua. Seuraavaksi on vuorossa koko kropan sheivaus. Ja kieltämättä väsyttää aika paljon. Ja muistan viime vuodesta, että tämä prosessi vaatii kyllä vähän hermoja. Tai siis tässä menee yllättävän kauan, kun koko kropan sheivaa ja niin ihan kaikki karvat. Mutta mä tosiaan ensin kuorin kuorintahanskalla ja sitten sheivaan koko kropan. Ei siinä siis muuten mitään, mutta tuolla suihkussa tulee oikeasti yllättävän kylmä, vaikka olisi kuumassa suihkussa. Ruvetaan sheivailemaan. Sheivausoperaatiosta on nyt selvitty ja nyt on vielä viimeisen aterian aika. Ja mulla on täällä kaurahiutaleita, kanelia, suolaa, raijuustoa ja maapähkinävoita. Ja tietysti mehukeittoa. Mä nautin iltapuurosta ja menen sitten unille. Hyvää huomenta. Just oon herännyt, kuten näyttää. Otin kuntokuvat tossa äsken. Kunto näyttää hyvältä. Mä lähetin noi kuvat ja painon heti valmentajalle, niin katsotaan mitä valmentaja sanoo, että miten tänään sitten syödään. Tästä alkaa taas uusi päivä. Huomenna lähtökisoihin. Ihan sairaan siistiä. Nukuin paremmin, nukuin sikeemmin. Hiilarit varmaan vaikuttaa. En herännyt. Kukon laulun aikaan heräsin poikaystävän herätykseen, kun se lähti
töihin, niin tosi ees. Nukuin vähän yli, vai mihinkä aikaa silloin oli herätys? Olisiko ollut 6:45? Niin vähän pidempään kuin mitä nyt tällä viikolla muuten on nukkunut. Tässä on nyt kulunut muutama tunti. Mä oon tässä pakkaillut ja hengaillut vaan. Valmentajalta tuli myös hyvää palautetta. Kunto näyttää hyvältä. Lisättiin eilisiin ruokiin vielä vähän lisää hiilaria tälle päivälle. Riisit on valmiina. Mutta mä oon täällä pakkaillut. Ai niin, muuten eilen kun olin Porvoossa, niin Niina mainitsi, että meillähän siis ei kuulu edes pientä matkalaukkua tai pientä käsimatkatavaraa meidän lippuihin. Eli meillä on vaan tää ruumalaukku ja sitten niin kun semmonen penkin alle laitettava laukku. Niin onneksi puhuttiin asiasta, koska mähän en olisi tajunnut asiaa ollenkaan. Mutta mä oon pakkaillut täällä tavaroita. Aika paljon tänne vielä tulee lisää tavaraa illalla, kun tarviin vielä niitä tänään. Mutta tuolta löytyy lakanat ja pyyhkeet ja sitten tummia isoja vaatteita, jota voi laittaa sitten rusketuksen jälkeen. Sitten on toi maajoukkueasu, joogamatto. Täällä löytyy kisaväriin laitettavia juttuja. Noi telat, pensselit ja itse kisavärit. Kertakäyttöastioita, elmukelmuu, sen nyt olisi saanut Ruotsistakin, mutta otan täältä kahvikuppeja tai noita pissamukeja. Sitten kisakengät ja biksut. Ne niin kuin oikeat kisakengät ja oikeat biksut, mitkä mä aion laittaa lavalle, ne mä otan käsimatkatavaroihin. Sitten toiset kynnet ja toiset pidennykset ihan vaan varuiksi. Mulla on taas ne, mitkä ajattelin laittaa lavalle, niin käsimatkatavaroissa. Mutta tosiaan kosmetiikat puuttuu vielä tosta. Ja mitäs muuta? Ruuat. Mä aion ottaa riisikakkuja. Sitten mä otan näitä kanoja varmuudeksi, näitä Laagomin kanoja. Kaurahiutaleita. Sitten ihan vaan tommoset vitamiinit. Iltateetä otin myös. No sitten kaikki tämmönen lanka, neula, sakset, laastarit, särkylääkkeet. Eiköhän näillä pärjää. Mä ajattelin, että mä voisin vielä höpöttää vähän mun ajatuksia ja fiiliksiä tästä koko kisadietistä, koska mä kirjoittelin tossa yksi päivä Instagramiin mun fiiliksiä. Näitä on ollut aika vaikea pukea sanoiksi. Tää preppi on ollut aika semmonen henkisesti vaikea. Mä lähdin tähän preppiin tosi silleen rauhallisin mielin ja mulla oli tosi hyvä fiilis, tosi luottavainen fiilis ja semmonen ehkä tietynlainen visio siitä, että minkälaista kehitystä mä oon toivonut saavani aikaan mun fysiikassa ja esiintymisessä ja kaikessa. Tän kisaprepin aikana mulle on herännyt aika paljon semmosia epäilyksiä. Mä oon kamppailut tosi paljon itteni alas painamista vastaan. Oon luonut tosi korkeita odotuksia itselleni, mitkä on sitten luonut semmosia tosi kovia paineita mun pään sisässä. Ja mun on ollut tosi vaikea luottaa tähän prosessiin ja on ollut tosi vaikeeta henkisesti. Mutta mä luen tän mun kuvatekstin. Katsotaan sit, jos mä saan vielä jotain sanottua. Kisakausi alkaa tällä viikolla. Tää kisapreppi on ollut vaikea. Oon luonut oman pään sisällä todella kovat paineet itselleni ja luotto omaan tekemiseen on ollut usein kadoksissa. Mun korkeat odotukset ei liity sijoituksiin, kisoissa pärjäämiseen tai muihin vertaamiseen, vaan siihen, mitä odotan iteltäni ja mun fysiikalta. Tää preppi on ollut helpompi viime preppiin verrattuna itse kisaamiseen liittyvien asioiden sekä nälän ja fyysisen puskemisen osalta, mutta henkiset haasteet on kovemmat kuin aiemmin. Oon parikin kertaa ihan tosissani miettinyt kisojen väliin jättämistä. Oon kuitenkin tajunnut, että nuo ajatukset syntyi vaan pelosta, pelkään pettymistä. Se on vienyt ihan valtavasti iloa tästä matkasta. Oon kaivannut tällä prepillä paljon vakuuttelua valmentajalta. Välillä oon ajatellut olevani sen takia heikko. Jani on jaksanut kuunnella samoja epäilyksiä viikosta toiseen
ja uskonut koko ajan tähän prosessiin ja muhun. Mulla on valmentajalta luotto, mutta nyt olen vihdoin löytänyt luottamuksen myös itse. Löysin taas ilon tätä kaikkea kohtaan ja nyt mulla on rauhallinen, odottavainen ja ennen kaikkea luottavainen olo. Tämä preppi on opettanut mulle niin paljon itsestäni ja ollut mulle todella merkityksellinen. Olen valmis. Eli joo, tommosia ajatuksia. No joo, ei tossa nyt ole silleen hirveästi lisättävää, tai mä en osaa pukea näitä ajatuksia oikein sanoiksi, mutta alle viikko sitten me ollaan valmentajan kanssa pohdittu sitä, että lähdetäänkö me edes tänne kisareissuun, tai mennäänkö me fitnessklassikkiin. Alle viikko sitten mä oon käynyt tommosia ajatuksia läpi, mutta nyt sen keskustelun jälkeen mä oon löytänyt semmoisen luottamuksen ja täyden luottamuksen. Mä oon tosi valmis nyt. Musta tuntuu siltä. Varsinkin tänään, kun katson noita kuntokuvia, niin mä oikeasti pystyn olla tyytyväinen tällä kertaa. Musta tuntuu, että toki mä en vielä näe sitä, miltä se näyttää siellä lavalla, mutta mä oon ylpeä itsestäni. Mä oon ylpeä tästä kaikesta, mitä mä oon tehnyt ja mun valmentajasta ja meistä ja tästä koko prosessista. Niin se on ehkä se, mitä mä oon tässä kaivannut koko ajan. Niin nyt mä oon löytänyt sen. Mulla tosiaan lähti aika paljon iloa tästä kaikesta. Mä en nauttinut. Eikä tarvii mun mielestä nauttiakaan, mutta että mä suoritin kaikkea ja vähän unohdin, miksi tää on kivaa, jos tossa on mitään järkeä. Ja sit mä löysin sen taas ja nyt mä oon tosi valmis. Ja tätä mä oon odottanut. Ja sitähän kaikki sanoo, että pitää vaan luottaa siihen prosessiin, mutta se on ollut tosi vaikeaa välillä. Nyt mä luotan. Ehkä tästä sai jotain järkeä, ehkä ei, en tiedä. Nämä on vaikeita juttuja, tosi vaikeita juttuja. Mutta tähän on hyvä lopettaa tää video. Tänään mä menen vielä pumppailemaan jalkoja ja huomenna lähdetään kisareissuun. Ai että, tästä se kisakausi nyt sitten alkaa. Ihan mahtavaa. Kiitos kun katsoit tän videon ja seurasit mun viimeistelyviikkoa. Ja nähdään seuraavassa videossa, joka on sitten toi Ruotsin kisavideo. Nähdään. Moikka!